Niin, tervetuloa videoon. No, jos mä teen itse oman majoneesin. Ensin näitä. Täällä on keltaista paprikaa. Noin. Tän. Pitää olla Hellmannin Real Mayo Mayonnaise. Joo, sen. Että no, no, laita poikki. Noin. Sitten sotketaan vähän. Saattaa olla, että tarvitsee hieman lisää. No vittu on... Tänä... Täältä... Rau... Noilta... Ja koitetaan saada joka ikinen... Saatettiin ehkä tehdä pieni virhe. He arvioin tieton paprikan riittämisessä, mutta ei se ole pääasia, että on hyvää. Että mä tein viimeksi punaisella paprikalla, joten saattaa olla, että on maku. Hieman erilainen. Ja puoli korkillista väkipiini eti. Maistuu kuvaajalle. No. About korkillinen, niin maku lähtee niin kuin miten mä nyt selitän sillä, että kaikki ymmärtää.
Tää on ihan niinku yläasteen tapettimestari. Pitäisi olla väriainetta, niin saa tehdä tämän keltaiseksi. It's done. No, tilaa ja tykkää, tilaa kanava alhaalta, laita kello päälle. Se on moro.